Ollaan täällä Ruka-Kuusamo-seudulla vähän ailemassa kelkoilla. Ajokkina olisi tänään tällainen 2020-mallinen 600 kilometriä ajettu Lynxin X-Terrain. RE on se Race Edition, eli siinä on vähän parempaa iskaria. Mä en osaa spekseistä juurikaan enempää sanoa, että teho on tarpeeksi, matolla on tarpeeksi pituutta. Kauhean isoja lappuja siinä ei ole, mutta kyllä sillä hyvin pärjää. Eli pidemmittä puhetta pitää varmaan hypätä kyseisen menopelin kyytiin ja todeta, että miltä se sitten ajossa tuntuu. Kyseinen kelkka on siis lainassa sellaiselta firmalta täällä Rukalla kuin Stella Polaris Adventures. Löytyy osoitteesta stellapolaris.fi. Sinne vaan avain kiinni ja tappukatkaisia ylös. Tässähän on sellainen herkku kuin sähköstartti, eli se lähtee tosta napista. Hienosti lähtee käyntiin. Edessä on tuulilasia, vähän säilytystilaa ja kaiken näköistä. Uusi mittaristo tässä on, eli siinä näkyy kaikkea. Kierros, luku, nopeutta, trippimittari, paljonko polttoainetta, moottorin lämpötilat ja kellokin näkyy. Et tosi hyvä hallintalaitteja tää. Aivan mahtavat kahvanlämpärit ja käsisuojat. Lähdetään vähän tutustumaan tähän kelkkaan. Mä oon sellainen 60 kilsa ajellut tällä, eli aika hyvin on se tatsi tiedossa. Tää on hyvin ja hyvin, mutta tiedän nyt jotakin tästä. Suhteellisen äkäinen voimansiirto lähtee ripeästi paikalta. Tässä on se lyhyempi lappunen matto, eli tää ei oo ihan sellainen kauhea niin kuin kunnollinen syvän lumen kelkka, eli tää on aika hyvä tällaiseen reitille. Mut kyllä täällä lumessakin pääsee, kun on tuolla matolla mittaa. RE-malli, eli parempi alusta nyt ainakin. Muuta en osaa nimetä. Vähän jäykempi kuin se normaali X-Terrain, eli ihan mukava ominaisuus, mutta paikoitellen ehkä vähän turhaankin kova alusta. Välillä tälläkin reitillä, mitä ollaan ajettu, on ollut niin paljon patikkoa, että ihan sama mikä alusta siellä on, niin näin kokemattoman kuskin näkökulmasta se on ihan sama. Mutta on se aina hienoa, kun ajopelistä jotain vähän erikoista herkkua löytyy niin sanotusti. Leipää tässä on annettavaksi semmonen 124 heppaa muistaakseni. Semmonen suunnilleen 120, jotain sitä luokkaa. Eli ihan tarpeeksi on annettavaa tällä kelkalla. Sunnuntain putputteluun oikein mukava peli, mutta varmasti osaavan käsissä aika kykenevä laite. Tässä kyseisessä X-Terrainissa, en ole varma, että onko se uudessa 2020 mallissa, niin normaaliversiossakin tää hyvä mittaristo, mutta tässä se on ainakin. Eli toi mittari kertoo yhdellä silmäyksellä kaiken. Eli on trippimittari, kierrosluku, sitten on totta kai paljonko on polttoainetta ja mikä on nopeus. Eli sellaiset tiedot sieltä löytyy ja kellon aika. Kaikki kokemus mulla näin tamperelaisen kaupunkilaisen näkökulmin moottorikelkoista on, että Lynxiä on tullut aika paljon ajettua. Laadukkaita kelkkoja tuntuis olevan. Täytyy jossain välissä testailla vähän jotain kattia ja polleja ja tollasta, et minkälaisia ne sitten on. Eli tällaisen aika vähän kelkka-ajaneen näkökulmin on aika täydellinen kelkka. Eli ei ole liikaa tehoa, ei ole liian isoa lappua, että ei täristä sillä lailla. Aika laadukas paketti tuntuis olevan, että tällä varmasti pääsee osaavan käsissä aivan pätevä työkalu. Ekalla kerralla ajoin aika paljon Ravella, Rave RE:llä. Se tuntui aika hyvältä, mutta tää on ehkä vähän ketterämpi. Tässä on vähän kapeammat noi sukset tossa edessä, eli aika laatu peli niin sanotusti. Tykkään.